Arvoisa puhemies! Tässä vaiheessa käytän puheenvuoroni esitelläkseni mietintöön jätettyä vastalausetta. Tämän lähtökohta on se, että ottaen huomioon ihmiskaupparikosten erittäin vakavan luonteen ja sen tärkeyden, rikosvastuun toteutumisen tärkeyden, niin on jollakin tavalla hyvin ikävää se, että tässä lakiesityksessä pikemminkin vahvistetaan ihmiskaupan näkemistä ilmiönä eikä rikollisuutena ja rikoksina, joiden tekijöiden tulisi joutua vastuuseen. Ja kuten todettua, niin tässä todella siis pyritään siihen, että meillä on ihmiskaupan uhreja, joita tunnistetaan auttamisjärjestelmässä, mutta jolla ei ole mitään tekoa rikosprosessin kanssa. Ja jo pelkästään ehkä voisi ajatella, että kun me puhumme niin kuin rikoksen uhrista, niin silloin myös tämä rikos tulisi olla tässä aika merkittävässä roolissa ja eritoten rikollisten kiinnisaanti ja tuomiolle saanti. Ja en tiedä, onko tässä tullut esiin, mutta siis tämän tyyppisestä järjestelmästä, jos verrataan muihin Pohjoismaihin, niin ei ole kyllä mitään näyttöä siitä, että jos nämä prosessit eriytetään, että sillä olisi minkäännäköistä apua siihen, että rikoksia tulisi enemmänkin esiin. Päinvastoin itse asiassa me olemme tekemässä sellaista järjestelmää, joka poikkeaa, kuten tuossa mietinnössäkin todetaan, niin varsin merkittävällä tavalla muista Pohjoismaista. Ja niin kuin edustaja Elomaa tässä totesi, niin todella KRP katsoi, että tässä voidaan olla luomassa sellaista houkutustekijää sekä eritoten näille ihmiskaupan rikollisille, jotka tekevät näitä rikoksia, mutta myöskin sitten luomassa sellaista toissijasta väylää suomalaiseen yhteiskuntaan, että kun turvapaikkaa ei heru, niin sitten voidaan opastaa tänne ihmiskaupan auttamisjärjestelmään. Ja tästähän todella on siis viitteitä, että sinne tälläkin hetkellä ohjautuu kielteisen turvapaikan saaneita ja heitä ohjaa sinne muun muassa, siis tämä ihmiskaupan uhrien auttamisjärjestelmän tilastojen mukaan muun muassa pakolaisneuvonta, että kyllä ilmeisestikin tässä tämän tyyppistä toimintaa on. Sitten hyvin mielenkiintoista valiokunnan saamien selvitysten perusteella on EU-laajuisesti se, että mistä maista ihmiskaupan uhrien auttamisjärjestelmään ohjaudutaan. Meillä nämä yleisimmät kansalaisuudet on todella Irak, Somalia ja Afganistan, mutta muualla Euroopassa ne on toisia nämä maat. Eli ehkä tässä voisi ajatella, että jos me kovasti poikkeamme muista EU-maista, niin jonkunnäköinen erikoisuus omassa järjestelmässämme on. Sitten tämä erityisasema terveyspalveluiden käyttäjänä, joka tässä hallituksen esityksessä tuodaan esiin, niin tuntuu kovin kummalliselta se, että jos me asetamme yhdet tavallaan, ehkä jatkossa emme voi puhua rikoksen uhreista, jos emme tiedä koko rikosta, mitä on tapahtunut, mutta että me asettaisimme heidät erityisasemaan palveluiden saannissa. Meillä on myöskin muita rikoksen uhreja. Siellä on väkivaltarikoksen uhreja, siellä on lapsen seksuaalisen hyväksikäytön uhreja ja tuntuu kummalliselta, että vain yksi ryhmä asetettaisiin tähän. Siihen ei liene perusteita. No tätähän ei ole tokikaan perustuslakivaliokunnassa nyt lausutettu, vaan tämä on käynyt vain hallintovaliokunnassa tämä lakiesitys, mutta tämä tuntuu kummalliselta, nimittäin nythän on se tilanne, että jos henkilö saa tämän vastaanottolain perusteella näitä palveluita ja hänen katsotaan olevan erityisasemassa, niin silloin se tarkoittaa vakiintuneena tulkinnan mukaan, että heillä on
oikeus julkisesti maksettujen yksityisten sote-palveluiden käyttämiseen ja kunnalla olisi velvollisuus näiden järjestämiseen ohi muun ammatillisen, muiden potilaiden, asiakkaiden ammatillisen tarveharkinnan. Ja tämä tarkoittaa esimerkiksi sitä, että auttamisjärjestelmään otetun ihmiskaupan uhrin lapsi on tämän tulkinnan mukaan oikeutettu saamaan vaikkapa lastenpsykiatrisia palveluja priorisoitujen potilaiden ohitse ja yksityisesti. Eli kyllä tässä aika iso tämmöinen epäsuhta on. Ja ongelma on se, että kun tämä esitys ei korjaa tämän lainsäädännön puutteita nyt lainkaan, tiedämme hyvin, että niin kuin valiokunnan mietintökin toteaa sen, että ihmiskaupan uhrien auttamisjärjestelmän asiakasmäärä kasvaa, mutta samaan aikaan rikosvastuu ei kasva. Meillä ei ole yhtään enempää tutkintoja, rikostutkintoja, esitutkintoja ja tuomioita. Ja valiokunnan saaman selvityksen mukaan myöskin ulkomailla, siis meillä on tänne auttamisjärjestelmään myös tullut tiettävästikin myös näitä rikoksen tekijöitä, että siinäkin mielessä tätä ei saisi koskaan kytkeä pois siitä rikosprosessista. Ja siltä osin olemme kyllä sitä mieltä, että tämä lakiesitys ei ole se, millä näitä asioita korjataan, vaan tämä lakiesitys tulisi hylätä ja pohtia tämä koko järjestelmä uudestaan niin, että me emme ainakaan luo itse maahamme kahden kerroksen väkeä myöskään palveluiden suhteen. Kiitos. Kiitos. Edustaja Autto, olkaa hyvä.